Syksyn pimetessä muutimme kauppamme maastopyöräkaupasta lumilautakaupaksi. Kauden alkua odotellessa meininki oli kuitenkin niin hiljasta, että aloin todella toivomaan, että saisin leffafestarilta hakemani duunin. Hyvin hiljasta. Ajokoordinaattori hommaa varten mun piti hakea kanadalainen ajokortti, jota varten mun piti suorittaa uudestaan teoriakoe ja INSI, eli kanadalaiset tai road test. Ajattelin niiden olevan peruskauraa, mutta olinkin ihan väärässä. 13 vuotta ollut ajokortti Suomessa ja nyt sä ajat täällä sitten tämmöisen road testin ja sitten täällä on tämmönen opettaja, jonka mielestä saat liian varovaisesti risteyksissä, niin se hylkää sut, etkä saa korttia. Mitä? Sanonko mitä? Siis tää on niinku läppä. Tää on ihan tiedät, että se niinku läppä. Siis tää on jotain niin naurettavaa. Meikä ajaa tänne Vancouveriin 150 kilsaa tätä testiä varten. Lainaa kaverit auto. Maksan bensat kaikki. Tommonen palikka ei päästä mua läpi testistä. Tää on aivan naurettavaa. Ajokokeen reputettuani odottelin vastausta filmifestarilta, mutta sieltä ei sähköpostikyselystäni huolimatta kuulunut mitään. En kuitenkaan jäänyt tuleen makaamaan, vaan hain myös Whistler Blackcompin laskettelukeskukselle osa-aikaisen tapahtumatyöntekijän ja videokuvaajan hommiin. Niissäkin pääsi haastatteluihin, jotka ainakin omasta mielestäni meni hyvin. Odotteluiden ja sähköpostikyselyiden jälkeen kummastakin tuli kuitenkin lopulta kieltävä vastaus. Just samanlainen meininki kuin Suomessa. Bännät tosi hienot kaikki hakemukset ja CVt ja kaikki tämmöistä. Pääset työhaastatteluun. Sitten työhaastattelussa on joku semmoinen jeesiesmies haastattelemassa. Joo, todellakin. Että että niinku kova meininki. Ja että kyllä varmaan että se jotain löytyy ja sellainen. Että niinku, että just tommosia tyyppejä tänne kaivataan. Ja sitten sit sä oottelet sieltä vastausta, että mikä tilanne, että otetaanko vai eikö oteta ja alat sinne viestiä. Ja sitten joo, me vähän mietitään tässä näin vielä. Vähän on vielä hommat auki tällaista. Okei, pitäisi vähän päätöksiä tehdä tässä elämässä sillä. Sitten saat vihdoin viimeiset vastaukset. Sori joo, hei, tosi pahoillani, sori unohtui tässä ilmoittaa, mutta itse asiassa me otettiin toinen tyyppi siihen, niin, mutta hei, sä oot kuitenkin niinku tosi hyvä tyyppi sillä, että mä kyllä uskon, että tommoset tyypeille löytyy kyllä tekemistä täällä ja sillä tavalla, että ei muuta kuin kaikkea tsemppia kaikkea ja sillä tavalla, että hyvä, kiitti vaan. Selkeästi tämmönen jes-jes-meininki on nykyään globaali ongelma, että kaiken maailmassa pedareita. Mutta kun just niinku tämmöstä meininkiä pakoon mä lähdin niinku Suomesta, kun niinku freelancerina on kyllästynyt nimenomaan siihen, niin tommoseen niinku katteettomiin lupauksiin. Mutta täälläkin, se on kaikkea sama. Saman aikaan filmifestarilta tuli viimein viesti, että heillä olisi mulle kuskihommia festariaikana, mutta tarvitsi sitä varten tiettyisen kanadalaisen ajokortin, joten buukkasin uuden road-testin. Nyt jos ei mene läpi, niin sitten se on siinä. Mulle riittää. No eihän se road-testi mennyt sitten tokallakaan läpi. Mutta tällä kertaa oli ihan oikea syy, koska en väistänyt tarpeeksi kaukaa jalankulkijaa, mikä on tietysti ihan erittäin relevantti juttu. Eli ihan oman mukaan oli kyllä tällä kertaa. Mutta nyt kyllä pistää hanskat tiskiin ja tää loppu nyt tähän tää pelleily, koska mä haluan enää pestä penniäkään tähän autoiluun täällä. Näin. Nyt meni hommat pieleen. Se on näin, kun kovaa yrittää, niin joskus menee mäntyä päin. Sitä myötä myös kuskihommat festarilla meni tietty sivusuun ja ainoaksi vaihtoehdoksi jäi vapaaehtoiseksi ilmoittautuminen. Se oli tietty parempi kuin mitään ja pääsin katsomaan monia hyviä indie-leffoja ilmaiseksi. Ammatillisesti en kuitenkaan kokenut hyötyneeni siitä juurikaan. Olin suunnitellut myös suomalaisen kaverini kanssa, että hän tulisi moikkaamaan mua ja menisimme käymään Vancouveriin ja Seattleen kuuntelemaan musakeikkoja, mutta kaiken sähläyksen jälkeen myös hänen aikataulunsa meni läskiksi, eikä hänkään saanut enää lomia sovitettua. Saman aikaan seurasin somesta, kuinka kaverini ja kollegani Suomessa loistivat telkkarissa, solmivat levytyssopimuksia ja saivat lapsia. Mieleeni alkoi tosissaan hiipimään ajatus, että onks tää Kanadan mänty päähakkaaminen todellakin kaiken säädön ja sähläyksen arvosta. Varsinkaan kun en vieläkään voinut täysillä maastopyöräillä tai harrastaa oikein mitään muutakaan urheilua. Alkaa pikkuhiljaa riittämään tää
vastoinkäymiset täällä nyt on tullut vähän liikaa nenille. En mä tiedä, pitää musta lähteä Suomeen takaisin. Ainakin käymään. Jos töitä ja ihmisiä ja kavereita. Helsingissä oli pikkujoulukausi alkamaisillaan ja viime hetken keikkakyselyitä ilmestyi vielä sähköpostiin. Itsenäisyyspäiväksi tuli myös kutsu Basso Radion itsenäisyyspäivän vastaanotolle ja samalla viikolla oli vielä Kummipojan 7-vuotissynttärit, joten annoin periksi ja ostin edestakaiset lennot Suomeen. Wannabe vihreä sydämeni itki verta, koska lentäminen on tunnetusti pahinta mahdollista ilmastosaastuttamista. Yksikätinen syksy maailman toisella puolella oli ollut kuitenkin sen verran kova pala purtavaksi, että hiilidioksidipäästöni tuntuivat edes jossain määrin perusteluilta.